olen aviopuoliso ja kahden aikuisen pojan isä sekä monipuolinen luontoliikkuja. Työelämässä mut tunnetaan paremmin Alaverosen Markona, on Kittilän kultakaivoksella ympäristö- ja turvallisuusosastolla asiantuntijana ja siellä mulla on mottona Safety is my middle name ja investoi itseesi. Päivätyöohella on osa-aikainen yrittäjä luontoliikunnan parissa ja siellä mut tunnetaan paremmin alter egostani Alppi Legenda, jonka mottona on elämäni on alamäessä. Siinä toimin kesät, talvet, pääasiassa alamäkiurheilun ja luontoliikunnan parissa. Ja minullehan kesä on vain se lyhyt hetki kahden talven välissä. Päivätyöni muodostuu pääasiassa erilaisista riskiarvioinneista, auditoinneista, raportoinnista, ohjeiden päivityksestä, työ- ja prosessiturvallisuuden parissa. Ja onneksi pääsen välillä sieltä toimistosta pois tekemään tämmöisiä nostoapuvälineiden tarkastuksia, joka yhdistää mulla tätä työtä ja vapaa-ajan harrastuksia. Opintojen myötä pääsen yhä enemmän tekemään sitten tätä työ- ja prosessiturvallisuuden digitalisaatiota kaivosympäristössä. Osa-aikatyössä mun päätoimialat on luontoliikunta, eli teen jonkun verran maastopyöräohjauksia, vähän kiipeilytyksiä ja ennen kaikkea talvella sitten toimin Pyhätunturilla hiihdon opettajana. 90-luvun puolessa välissä opistoista siirryttiin ammattikorkeakouluun ja pääsin Lahden ammattikorkeakouluun ensimmäiselle vuosikurssille ympäristötekniikan insinööriksi ja valmistuttiin keväällä 2000. Kaikki harjoittelut ja opparin tein kaivosteollisuuden parissa, mutta sitten sattuma vei entsyymiteollisuuden pariin Hankoniemelle, jossa vierähti reilut 20 vuotta ja siinä työn ohessa sain kouluttautua työ- ja prosessiturvallisuuden ammattilaiseksi sekä suoritin johtamisen erikoisammattitutkinnon. Syksyllä 2022 myytiin koti Hankoniemelle, otin opintovapaata ja siirryttiin tänne Rovaniemelle ja aloitin opinnot Lapin ammattikorkeakoulussa ylemmän ammattikorkeakoulututkinnon digipalvelujen johtamisesta ja siinä sivussa suoritin Santasportilla vielä luontoelämysohjaajan ammattitutkinnon. Meillä oli yksi kurssi, jossa saatiin vapaat kädet tuoda omaa luovuutta esityksessä ja mä kävin kaivamassa lasten vanhat legot ja rakensin sitten tämmöisen Juhani Ilmarisen työkykytalomallin ja kuvasin sen videolle ja sitten siitä tehtiin editti, johon luettiin tämä meidän esseen pääkohdat ja sai hyvän vastaanoton sekä opiskelijoiden keskuudessa ja sitten kun jaoin sen vielä omalle YouTube-kanavalle, niin siellä on toista sataa ihmistä käynyt. Katsoin tämän työkykymalli Lego-version. Alumnitoiminta on antanut mulle uusia ystäviä ja erityisesti tältä Z-sukupolvesta. Ja mikä on itselle hyvin mielenkiintoista, että saa rikastuttaa tätä omaa verkostoa, niin kuin, että se on nyt 20-vuotiaista sinne eläkeikäisiin. Ja nythän meillä on tämä 5-sukupolvea työelämässä, niin se on ihan ehdoton rikkaus. Mun mielestä työnantaja voi hyötyä tästä alumnitoiminnasta erityisesti sillä, että saadaan korkeakouluopiskelijoita harjoitteluihin, opinnäytetyöntekijöihin ja tutustumaan yleisesti työelämään. Ja saadaan pidettyä nämä osaajat täällä Lapin alueella. Yhteistyössä mun mielestä tärkeintä on se jatkuva vuoropuhelu, jotta ollaan ajan hermoilla ja pystytään kehittämään tätä toimintaa puolin ja toisin. No, yllätyin ihan täysin, että kun en ole ollut sillä lailla perinteisen alumnitoiminnan kanssa kauheasti tekemisissä, että oma vaikuttaminen on ollut enemmän tuolla somekanavilla, että opintoaikoina oli jo Lapin AMK YAMK-somettaja ja olen kyllä aktiivisesti jatkanut Lapin AMKin puolesta puhumista sen jälkeen, kun siirryin takaisin työelämään. Tehkää ehdottomasti oman näköinen hopsi ja uskaltakaa mennä sinne epämukavuusalueelle, oppia uusia taitoja. Et näin minäkin tein ja olen päässyt kokemaan
ihan semmoisia asioita, miten todellakaan uskaltanut edes kuvitella. Toisekseen, niin pitäkää huolta itsestänne ja läheisistänne, eli ravinto, lepo ja riittävä liikunta auttaa jaksaa, olit sitten työelämässä tai kouluelämässä. Että ei muuta kuin keep on rocking.